Nyt meinaa kyllä lokakuun ankeus olla huipussaan. Korona sen kun jatkuu ja maskeja on edelleen käytettävä. Mun ankeuttani lisää se, mitä mä näen luonnossa. Koitan teillekin sen näyttää. Joka puolella on maskeja, joita ihmiset on heittänyt pois. Ihan niin kuin tämä metsä, niin kuin tämä luonto olisi meille tämän koronan aiheuttanut. Niin kuin luonnonkin pitäisi peittyä maskeihin. Tämä ankeuden rinnalle mä haluan tuoda Jumalan ja meidän yhteyden häneen. Jumala näkee meidät kokonaan. Jumalan edessä emme voi eikä meidän tarvitse peittää mitään. Ei tarvitse käyttää mitään maskia. Päinvastoin me pyydämme Herran siunauksessa. Herra, siunaa meitä ja varjele meitä. Herra, kirkasta kasvosi meille ja ole meille armollinen. Herra, käännä kasvosi meidän puoleemme ja anna meille sinun rauhasi.